äkkiä kahva. Koura pyörii vasta päivää. Oikealle päin. Meitä päivää. Taaksepäin vettää nostaa pääpuumia. Eteenpäin niin laskee ja se tässä on noin pistoolimallin kahvat. Näkyy kun se heijastaa tuo aurinko tuolta. Tämmöset käytetään etusormilla ja peukalolla. Siitä aukeaa koora ja etusormilla menee kiinni. Toisen puolen vipuha on tietenkin samanlainen. Sitä kun vasemmalle kääntää, niin kääntyy nosturi. Oikealle kun niin kääntyy toiseen suuntaan nosturi. Sitten itteenpäin kun vettä, niin taittoo puomi, pippipuomi. Miksi sitä nyt ei kukaan niin sanoo, tulee itteenpäin. Ja sitten kun työntää eteenpäin, niin se menee poispäin. Ja siinä on sitten taas liipasimet, niin peukalolla jatkoa ulos ja etusormella sisään. Sitten täällä on täällä juuressa on tuota viisi nappulaa. Näillä pystyy sitten tekemään säijöttään nosturiin ja tuolla menuun napilla sitten nyt päätetään. Niin nyt toimii alalohko. Nyt on nosturi. Nosturilla hydrauliikka tai puomilla. Siitä menee tukijalka palakille. Se pitää ekstralla olla, kun ajetaan tukijalkoja. Siitä vasemman puolen tukijalka nousee ylös, laskee alas. Oikean puolen tukijalka laskee alas, nousee ylös. Nostetaan mä nyt ylös. Ja sitten vasenta kahvaa sisäänpäin. Niin se vettää tukijalat tuota sissä. Oikean kään liipasimella on pankosiirto. Ja vasemman kään liipasimella on tuota tytinlasku. Tytinlasku ja nosto. Tuo nosturin säätöhän tapahtuu sillä, että se pannaan tuolla napilla tämä nosturi standby-tilla, eli tämä ei tee nyt niinkö mitään. Ei nyt tuo vipu lukkeihin tuolla ruusta standby. Funktionin napilla tulee valikko tuning right. Ja on pystytty vielekkärikuskille tekemään säijä. Samalla napilla, funktion napilla painetaan speedille. Siitä säijätään liikkeen nopeudet. Sitten change napilla painetaan. Senpä seuraava palikko tulee tuommoinen ristikko tuonne. Siinä on joku suojamuovi tuossa päällä, niin näkyy niin huonosti tuo ristikko. Kouran kään pyörittäjää niin haluaa säätää, niin vetää sen vaan vipua vasemmalle, eli tuliko se kumikään yhtä muista kumikaa vastapäivään, kun se tuli kouran pyörityksen. Nopeuden voi säätää, ja tuossa on sitten, mitä se on nyt. Niin tuolla samalla change-napilla taputellaan vain. Se laskee alaspäin 50% asti, ja hyppää taas 100. Ja Z-napilla sitten kuitataan, niin se lähtee se musta nuoli tuolta pois. Ja sitten mennään takaisin tuolla Z-napilla. Sitten Change-napilla, eiku Function-napilla hypätään tuonne delay. Change-nappi tulee delay ja function. Taas ristikko sinne.
siitä taas kuvipuhake, eli mä annan samaa kouran kääntäjä. Delay nolla, eli se on kiihitys- ja jarrutusrampin tuolla pystyt säätämään, se tulee yhdellä säijetään vain. Säijetään tuota, ja se on nollasta neloseen on tuo. Pystyy. Nollalla on niinkö... on tuota terävimmillä ja sitten nelonen on semmonen oikein kuninauhamainen joustava lähtö ja joustava jarrutus. Vaan ei on, riippuu hydrauliikasta tietenkin. Muuten, että tässä oli mulla ennen ollut itellä Oulusperin nosturilla vasta, niissä sai olla jotain ykkösiä ja kakkosia kotilleen joka liikkeellä, vaan tämä nosturi on semmonen, että voimme sanoa, että melkein kaikki on nollalla ja osa on ykköselle, että vähän on pehmeämpää. Jossa on, niin kuin tuolla näkyy nyt, niin kuin tuomin nosto on, että se lähtee tuota vähän rauhallisemmin liikkeelle. Semmoinen ei se mikään. Tämä on loppuun aika yksinkertainen. Yksinkertainen tuota... säättää. Ei tarvi mitään minimivirtoja ja maksimivirtoja niitä laitella ja huomattavasti nopeampi ja yksinkertaisempi sääntö. On kyllä pikään nyt.